ajatus oli se, että mä halusin sanoa, että mä omasta mielestäni niin kuin hauska. Et mä oon hauskin ihminen, kenet sä tuut ikinä tapaamaan. Et sehän on tavallaan tiet tietyllä tapaa oudosti myös totta, jos mä sanon statementin, että mä saatan olla hauskin ihminen, kenet sä tuut ikinä tappamaan. Tuo on liikaa, bro. toi Tuo on ihan liikaa. Te, niin. Mutta deittailu. Niin. Se on niinku Yksi asia, mikä myös innostaa tosi paljon, mm. tai osittain myös johtanut just myös kaikessa positiivisuudessaan kuormittuneisuuden tunteeseenkin. No, joo. Ja mä mietin sitä, että ehkä sen sijaan, että puhutaan jostain niin, niin musta olisi ehkä jopa kivempi lähteä aina jotenkin siitä, että niin kuin miltä joku on tuntunut. Mm -hmm. Tai tiedätkö silleen, että jos me aletaan aina liikaa puhua silleen, että niin kuin, mikä on sun historia alkoholin kanssa, niin sit se menee helposti semmoiseen niin kuin, asiapitoiseen. Joo. Yeah. Ja silleen, että mä en oikein, niin kuin, mulla ei ollut silleen ihan hirveästi kokemuksia teillä niin kuin, deittailu deittailusta aiemmin, niin mä en edes osaa sanoa, että miltä deittailu on tuntunut tai mitä tunteita mulla on niin kuin, herännyt deittailusta ennen kuin, niin kuin joku muutama kuukautta sitten. Mm -hmm. ja silloin mulla niinku liittyi siihen aika paljon epävarmuutta. Liitty mm, Mulla liittyi siihen tietyllä tapaa niinku surua, tai että se oli vähän jatkuma, niinku jatkumo, että niinku eron jälkeen piti sit niinku, niinku surra sitä pois. Ja sitten tavallaan niinku jossain vaiheessa vähän niinku ottaa se loikka, nyt mä niinku siirryn siitä erosta edellisestä parisuhteesta johonkin välivaiheeseen, jossa mä oon niinku surun ja sitten tämän, mitä mä tällä hetkellä koen, vähän niin kuin välimaastossa. Ja sitten siihen liittyy tosi paljon niinku epävarmuutta öö, ja ehkä extra paljon epävarmuutta sen takia, että sit se on myös niinku maailma, mistä ei ole ollut niinku hirveästi kokemusta ja sitten tulee niinku tosi paljon epävarmuutta siitä, että niin, ehkä se, että kun mun niinku aiemmat kokemukset tommos, niinku jostain deittailuäpeistä on ollut silleen niinku Tinder mm. tai silleen niinku joku tosi lyhyt stintti Tinderissä. Mä en ole ikinä ollut kauhean pitkään siellä mm. ja se aiheut... ne kerrot on aiheuttanut musta, niin kuin tosi paljon epävarmuutta tai niin kuin epätyytyväisyyttä itseeni. Öö. Varmaan niin kuin osittain johtuen myös siitä, että milla... millainen ehkä sen appin luonne on tai ainakin silloin oli ja... ja jotenkin mulla oli semmoinen fiilis, että tämä on niin kuin tosi ulkonäkökeskeistä ja sitten niin itsessä tulee vaan tosi paljon semmoisia epävarmuuksia esiin. Että vitsi, että mä oon ollut nyt täällä tämän verran, ja nyt mulla on tämän verran likejä, eikö niinku ihmiset tykkää musta, ja miten minun pitää olla mm. erilainen. Ja, koska se on niinku tosi pinnallista, tai oli ainakin silloin. Ja sitten jotenkin ne keskustelut, mitä siellä tuli, ja musta tuntuu, että mulla ei ollut niinku yhtäkään... Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä käynyt edes niinku Tinder-treffeillä, mutta mm. mulla ei ollut ainakaan yhtäkään kauhean niinku positiivista kokemusta yeah. Tinderistä tai Tinder-deittailusta. Mm. Mä tunnistan ton kyllä ihan sama. Mulla on taas ollut myös Tinderissä ihan positiivisia kokemuksia mm. silleen, että mä en halua tuomita sitä, mutta eihän se nyt paras data läppi ole, että se on aika <coughs> niin kuin, siis, se, on, se on, aika pinnallinen. Mm. Ja siellä myös, mä huomasin sen tosi jossain vaiheessa, että se, nä, se, tulee tosi nopeasti silmille tavallaan, että mikä sun markkina-arvo on tai Ei. standardi niin kuin, just niin ulkonäkökeskeisestä näkökulmasta. Että se, sä, siinä ei paljon katsota sen niinku, pinnan alle ikään kuin niin. ennen kuin tutustutaan tai muuta. Ja sitten se myös vaikuttaa paljon, että, että jotenkin laitatko siihen rahaa tai että, et miten se niinku, tavallaan se vaikuttaa siihen, ketä ihmisiä sä tulet kohtaamaan. Niin. Mikä tietyllä tapaa on jotakin kauheata. Niin onkin. Että joku monetisoi sen, että miten ihmiset löytää rakkautta. Niin, niin. nimenomaan. Ja koska kuitenkin ja sit... valtaosa ihmisistä tapaa niin Tinderin tai hingen tai Ei. jonkun muun tämmöisen niinku appin kautta. Mutta mut tota, mä niinku samaistun jossain määrin noihin sun ja mä oon niinku deittailuun, mutta et, niinku jonkun verrankin aina vaiheessa. Mä niinku erosin vuosi huhtikuussa ja sen jälkeen mulla oli ihan tosi pitkä aika. Et mä en edes halunnut deittailua. Mm. Mä en halunnut niinku mitään oikeastaan läheyttä tai läheisyyttä tai mm. yhteyttä. Mulla meni tosi paljon, silleen, mä olin sellaisessa omassa Vähän niin kuin kuores jonkin aikaa hain taas niin kuin sitä omaa mm. itteeni ja pääsin oma niin keskiöön. Minusta se on tosi et, hyvä. Niin on, ja mul, mul meni siihen joku puolisen vuotta, mä en tiedä onko se pitkä aika. Mm. Kuulemma voi mennä, to, toki se on tosi yksilöllistä, mutta jollain voi mennä tosi paljon pidempään. Sitten vasta jossain vaiheessa, se on jännä, että se tapahtuu se switch niin jossain vaiheessa, mutta tavallaan pitää myös antaa sille mahis jossain vaiheessa, jotta se voi tapahtua, koska mm. sitten sen tekee ja laittaa itse sen... Niin heittäytyy vähän niinku siihen peliin, nee. niin sitten se niinku silleen ää, tavallaan vähän, vähän loksahtaa auki mm. jotain ja sitten sitä yhteyttä alkaa löytyä ja sitten se niinku tavallaan vähän sulat itse siinä prosessissa samaan nee. aikaan. Mulla kävi niin, että mä olin tosi tarkka myös siitä että tavallaan, ketä mä tapaan tai ketä mä en tapaa. Mm. Mutta että siis täytyy sanoa kyllä, että hinge on, on mun mielestä ollut ihan siis niin kuin Game changeri. Mm. Täytyy sanoa. Mä en tiedä, onko tämä kaupallinen jakso vai ei, mutta <laughs> mä oon muutenkin ollut kävelevä mainos, että mä voisin mm. niin kuin silleen sanoa. Siis, Tässä yksi on uhri. Siin, sä mm. oot esimerkiksi, mitä sä oot ollut kolme viikkoa? Mm. Monet treffit sulla on ollut kolmes viikossa. On tota, rehellinen. Eikö mulla kysy... rehellisiä? Joo, joo, mutta mä haluan kysyä kysy. sut vielä. Mennään tuohon vaikka vähän myöhemmin. mutta Mä haluaisin kysyä, että mikä sulla oli se niinku switchi tai mm. mitä kaikkea siihen niinku liittyy, Missä vaiheessa sä teit sen loikan, että okei, okay, nyt mun pitää nyt mä oon sen verran siirtynyt eteenpäin, että nyt mä haluan lähteä takaisin deittailumarkkinoille ja lataa jonkun appi. Se ei välttämättä tullut sille appin kautta, koska oh. mä olin ollut Eipa. muutenkin jo vaan niin kuin vähän niin kuin selailemassa. Ja niihin voi jäädä myös koukkuun niin kuin siihen oma arvon tarkastamiseen niin, kuin sanoa näin suoraan. Ja ja kaikkea tällaisia. Mutta se tuli siitä ehkä, että vaan alkoi niin anto mahdollisuuden sille, että tapas ihani ihmisiä, jos tuolla on tosi Nei. paljon ihania ihmisiä niin maailmassa. Ja sitten kun vähän niin kuin antaa itselleen mahikseen ja avaa itsensä, niin mm. sitten niitä alkaa tippua. Mm. Että jos sä oot sulkeutunut, niin ei niitä myöskään tuu. Et sitä kautta se tuli, sitten se switchi alkoi. Sitten jos just True. jengi ohotti sulle niin kuin tapaamisia myöskin, niin sitten sä silleen, oot sä avoin ajatukselle, että sä meet. Ja sitten toi liittyy mun mielestä myös tähän deittailun sille isommassa kuvassa, koska tänä päivänä vaikka puhutaan treffailusta tai treffikulttuurista ja deittailusta, niin se keskustelu on tosi sellaista negatiivissävytteistä, että puhutaan, että treffikulttuuri on muuttunut ja treffailu on perseestä mm. ja deittailu on ihan hirveätä mm. nykyään ja ka pinnallista kaikkea, mutta mä en jotenkin usko siihen ja mä oon itse vähän freimannut itselleni sitä mm. eri tavalla, että en mä ajattele, että mä menen treffeille tai deiteille, mä ajattelen, että mä kohtaan ihmisiä mm. ja mä menen tutustumaan siihen ihmiseen mm. ja silloin mua kiinnostaa se ihminen ja mä oon mm. myös, jos mä itse auki ja mä oon tutustunut itteeni, Kyllä. mä tiedän Kyllä. myös, mitä mä haluun mm. ja mitä mä toivon siltä niin tilanteelta ja kanssakäymiseltä ja todennäköisesti sieltä yhteydet, mikä mm. syntyy. Niin, niin, Sitten sit mä, niinku mä menen sen, niinku, että mä menen tapaa ihmisiä, ja se poistaa myös odotuksia, koska mä koen, että vaikka jäbät, mitä mä oon huomannut lähipiirissä tosi paljon, mm. ottaa paineet A siitä, että minkälainen niiden profiili on database, mm. millaisia kuvia ne ottaa, mi miten ne niinku näkyy siellä. Ja ne on niinku sellaisia itsevarmuus- tai epävarmuustekijöitä, mitkä liittyy mm. deittailuun. Mutta mahdollisimman paljon pitäisi ottaa pois paineet siitä ja olla niinku oma itsensä siellä myös date mm. ja Ja sitten kun sä tulet paikan päälle, sitten sä tutut siihen ihmiseen mm. niinku ilman painetta. Että jotenkin mä oon sitä niin. Ja sen kautta mä oon tavannut myös ihan niin ihmisiä. Mm. Joo. Siis jotenkin niin paljon asioita, mihin tarttua. Mm. Öö, niin. Jotenkin niin kuin... Tässä tulee nyt taas hingemyyntipuhe. Mm. Ei se haittaa. Sisältövaroitus. Mm. Tota... <laughs> Mutta siis iso tekijä, minkä takia mä en halunnut Tinderiin, oli se, että mulla oli silleen niinku aika romanttinen kuva siitä, että miten mä haluaisin niinku tavata ihmisen tai ihastua tai rakastua ja sitten mun kuva siitä, että niinku, nyt mä niinku swaippailen jotain naamoja ja sitten mun pitäisi sen perusteella niinku tajuta, että kuka on se tyyppi, niin se ei jotenkin vaikuttanut omalta. Ja Sitten kun sä aloit pitchaa hingeen ja sä et ollut ainoa, joka pitchasi Ja sitten kun te näytitte, että miten se toimii, ja nyt kun mä tavallaan innoistun itsekin siitä alusta, tai kun mä alussa sitten aloin selaileen ja sitten kun mä tein sen oman profiilin, niin ehkä se on ihan kiva story tietyllä tavalla kertoa, että mä, mä määrittelin just, että mun yksi unelma tälle vuodelle olisi se, että mä en mä tiedä löydänkö mä rakkautta, mutta ainakin yrittäisin sitä, ja sitten mä halusin vähän asettaa sen tavoitteen, että okei, nyt tämän kevään aikana mä sitten ottaa tämän Linuxin avulla jotain kuvia, että, mä pystyn, niinku, että mulla on tarpeeksi kuvia, että mä voin perustaa sen profiilin. Ja sitten täällä se yksi ilta, sitten kaikki oli tehnyt jotain. Minä, sinä ja Liinus, isoja asioita. Ja sitten mä olin että nyt mä perustan sen. Mm. Et niinku, se on tavallaan tosi pieni juttu, mutta mä sain teiltä rohkeutta, että okei, nyt mä teen sen. Niin. Et se voi olla mahdollisesti mun elämän kannalta tosi iso juttu. Ja sitten se oli hauska, mä muistan... Äh, siinä lähtiessä, niin sähän sanoit jotain niin, että, tai kun me listattiin niitä kaikkia asioita, ja sitten sä olit sille, että niin, että tavallaan tämän illan takia Aapo myös löysi niinku elämänkumppaninsa. Mä en tiedä, muistatko sä itse sitä? Muista. Mutta sitten mä mietin, että se on tavallaan on ihan hauskaa, kiinni. että se saattaa niin, olla niin tosi pienestä kiinni. Öö, niin on. Ja sitten mä niinku tykästyin kyllä niinku hingeen tosi paljon, tai se niinku... Mm. Sä olit viikon ollut siellä, sulla oli neljä treffit sovittu. Ei sen tai ihan. Ei, tai mitä hyvä siis. se tutustuu ihmisiin niin kuin vapaasti, avoimesti niin. myös. Niin että ei sun tarvi vaan käydä yhden ihmisen kanssa treffeillä. Niin. Jotenkin. Mutta siis tavallaan niin kuin, se mun kokemus sit siitä, kun mä aloin niin kuin, selailee profiileja ja sitten kun mä tein niin kuin, oman profiilin, niin mulla oli semmoinen fiilis, että et mä näin vähän että aa, tämä tyyppi on ehkä tämän oloinen. Tai että kun se on kiva kombo silleen, että se ei ole vaan se niin kuin, naamakuva, naamakuva, naamakuva tyyppinen mm. juttu, vaan silleen, että sä saat vähän niin kuin ihmisistä kuvien ja videoiden perusteella fiilistä ja sitten ne valitsee, että mistä asioista, mitkä on niille niin, kuin niin tarpeeksi tärkeitä asioita, että ne kertoo niistä, jos ne on niin kuin jaksanut tehdä profiilinsa kunnolla. Niin jotenkin tuli semmoinen, että, a, että mä vähän hahmotan, että millainen tämä ihminen ehkä saattaa olla. Että niin kuin tällähän mä nyt voin laittaa vaikka niin liken ja laittaa tavallaan viestin liittyen tähän asiaan, mikä meillä on niin yhteistä. Ja sitten se oli musta tosi hauskaa, että se ei ole myöskään semmoinen, niin kuin, siinä on musta aika paljon kitkaa jossain niin Tinderissä silleen, että sulla on niin kuin naamakuva, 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 sitten sä laitat niin kuin sen matchpyynnön tai minkä ikinä. Mm. Ja sitten se menee tosi helposti varmaan semmoiseen niinku moi, miten menee, tai mm. nyt pitää yrittää keksiä joku semmoinen avauslaini tai jotain. Niin musta on jotenkin tosi kiva, että sä saat fiiliksen, että aa tämmöinen tämä ihminen on, että meillä on vaikka tämä juttu samaa ja sitten mm. sä voit avaa keskustelun suoraan siitä. Mm. sitten se on jotenkin niin, kuin niin, paljon kitkattomampi tai luonnollisempi. Ja sitten mä oon jotenkin alkanut niin kuin vähän kyseenalaistaa tai no isostikin kyseenalaistaa sitä mun aiempaa fiilistä siitä, että niin kuin mä en haluaisi tavata ketään ihmistä vähän niin kuin algoritmien välityksellä. Vaan, että just tavallaan, et sehän on niin tosi hyvä kanava myös silleen niin kuin, päästä tutustumaan tosi paljon isompaan määrään ihmisiä, mihin mä en niin normi törmäisi. se on silleen, niin itse asiassa se varmaan niin moninaistaa sitä mun tavallaan niin kuin, huulia ihmisiä, kestä joku voi päätyä mun elämään. Minkälaisia asioita sä arvostat sun tapailukumppanissa? Mitä sä etit deittimarkkinoilta? Siis mä mietin just, että pitäisikö meidän katsoa meidän hingeprofiileja tässä läpi. Koska musta tuntuu, että mulla on se aika hyvin Ai et, kirjattuna. Ai että mitä sä arvostat. Niin. Joo. Mutta siis, mut ei tarvi katsoa. Vaan silleen, mulla on se listattu siellä. Mutta ei tarvi katsoa listaa, vaan silleen, että mitä, hmm. se niinku, mitä sä arvostat tai mitä sä etit. Öö. No siis ekana tulee mieleen, että, että jos mä mietin vähän niitä, tavallaan chat-kohtaamisia, mitä on ollut, niin on ehkä silleen kaksi semmoista vähän niin kuin asiaa, mitä mä etin, tai no ehkä kaksi semmoista tyypillistä tapaa vähän niin kuin, että miten se yhteys on lähtenyt syntymään tai niin keskustelua on lähtenyt kulkee, että on jotain niitä, joista mä tavallaan tunnistan heti, että tavallaan on jotenkin samanlainen semmoinen niin huumorin sävy tai puheen sävy niin kuin iloisessa, hilpeessä, ei niin, niin kuin vakavassa mielessä, ja sitten taas on niitä, että kun vaikka mun profiili on tosi niin avoin tai että mä niin kuin selitän siellä tai annan itsestäni aika paljon, niin sitten mä veikkaan, että se on myös semmoinen profiili, että siitä on niin helppo napata kiinni semmoisen ihmisen, mm. ihmisen joka on vaikka niin kuin omassa profiilissa on myös puhunut tosi avoimesti jostain vaikka, että mitä se etsii tai millainen hän on, niin sitten tavallaan, että joku joku tavalla aloittaa silleen vähän syvemmältä ja sitten aletaan niinku keskusteleen niistä. Mut sitten mä jotenkin toivoisin, että se olisi itse vähän niinku kombonoista. Että musta se on niinku kivaa, että löytyy vähän niinku molemmat tasot. Että on silleen niinku semmoinen helppo se huumori ja semmoinen, että on vaan niinku tosi kiva ja hauska ja helppo olla jonkun seurassa. Mut sitten, että se myös niinku, että sit löytyy rangea silleen, että sitten se myös menee silleen niinku syvään päätyyn ja sekin tuntuu silleen niin kuin tosi helpolta. Mm. Minkälaisia piirteitä sä arvostat? Ekana tuli mieleen kiltteys. Silleen, että on vaan niin kuin, hyvä ja kiltti ihminen. Öö, ja mä veikkaan, että nämä on aika monet semmoisia, että, että mä kuvittelen itsessäni olevani niitä asioita tai sitten jossain niin kuin läheisissä ihmisissä ja sitten mä niin kuin, etin samantyyppisiä asioita. Öö, sitten kyllä mä niinku etin aika samanlaista huumorintajua. Et kun mulla on tavallaan aika omanlainen huumorintaju, ja sitten mä oon niinku tottunut, tottunut siihen, että mun pitää vähän silleen säädellä sitä, että mun pitää mm. vähän niinku tunnustella ihmisistä, että niinku kuinka samanlainen huumorintaju meillä on, että mm. mä voin antaa vähän niinku palaa. Mm. Niin sitten jos mä tunnistan, että aa, et se ei ole ehkä nyt niinku tajunnut tätä läppää, tai että meillä ei ihan ole semmoista niinku klikkiä mm. nyt vaikka huumorintasolla, mm. Niin. Sitten se ehkä vähän mietityttää mua. Se on hirveä turn off, jos joku ei ymmärrä sun läpi yhtään. Niin, mutta sitten toisaalta, jos se tapahtuu jossain hingechatissa, niin kyllä mä myös ymmärrän sen niin. et tavallaan, että se on välillä myös silleen, että jos sä et tunne mua tai kontekstia, niin, niin sun pitää ehkä joskus vähän niin oppi sen, että mm. sä alat ymmärtää, että aet. Niin. Toi ei ollutkaan niin kuin tosi outo lausunto, vaan toi mm. itse asiassa läppä. Niin, kyllä mä jouduin itse ainakin, tuli mieleen, että niinku filtteröimään välikin. Mulla on niin pimeät läppäät, että mä joudun vähän filtteröimään ainakin He. aluksi, mitä mä viittin sanoa. Siis että mullahan... jos porukas vaikka meidän jäbät tunteet porukas, jotkut mun läpät on niinku liikaa, niin hyvin todennäköisesti että ne on detail-kompaneillekin liikaa, mutta silti He. mä monesti myös sanon että koska en mä silleen halua filtteröidä sitä, mm. kuka mä oon. Mm. Kerroinko mä sulle siitä, mitä mun profiilissa eka luki? Ää, Mulla... kerroit, kerroit. Joo. joo. Mikä se oli? Kerro, se oli hyvä juttu. Joo. en tiedä, oliko se hyvä juttu. Mutta se, siis oli se pimeä, mutta siis kerrotaan no, hyvä, mutta esimerkki niinku hyvä, hyvä esimerkki. Se oli hyvä, esimerkki. Tämä voi toimia esimerkki, mitä ei kannata kirjoittaa sinne profiiliin jätkille. Ei, mutta tämä on ihan niinku mielenkiintoinen keskusteluaihe. Niin onkin. Öö, mitä siellä luki? Koska tavallaan niinku pointti, tai mun luki siellä, se oli semmoinen joku semmoinen niinku kolmen asian kysely, että sä voit vastata näistä, että mistä niinku tykkäät eniten. Ja sitten mä laitoin siihen, Vähän niin semmoisen statementin mun huumorista, että niin kuin ajatus oli se, että mä halusin sanoa, että mä oon omasta mielestäni niin kuin hauska. Että mä oon niin kuin hauskin ihminen, kenet sä tuut ikinä tapaamaan. Ja sitten mä spinnasin sen siihen suuntaan, että, niin kuin, että sehän on tavallaan tiet tietyllä tavalla <coughs> oudosti myös ottaa, jos mä sanon statementin, että mä saatan olla hauskin ihminen, kenet sä tuut ikinä tappamaan. <coughs> Toi on liikaa, Brody, niin toi on ihan liikaa. <laughs> niin. Älä la Hei, niin. <laughs> älkää laittaa, kuunnelkoa aapua. Ja siis unohtakaa toi, leikataan toi pois, koska toi, toi to tässä on tullut mo, hyvä deitti-ilmoitus myös sulle. Niin kuin nyt, jos sä oot edelleen, mm. ootko? Ö, on, on, oot, on, on, on. Niin, eli no, tää on kyllä, kyllä, de de deitti sulle myös sama aikaan. Niin kuin just tavallaan se, että jos joku ei tunne mua tai kontekstia, niin se niin. toi on myös vähän liian outo läppä. Mutta sitten mä myös mietin sitä, että se saattaa myös olla säätelykeino. Että sitten joku, kella on vähän niin kuin, Samantyyppinen huumorin taju, niin, niin saattaa niin kuin, tajuta sen, mutta samaan aikaan, jos joku on vaikka niin kuin, suhtautuu tosi vakavasti vaikka väkivaltaan, ja on, niin on silleen, että se on asia, mistä niin. ei pitäisi ikinä vitsailla, Nimenomaan. mistä olen niin samaa mieltä, ja on niin. sitten varmaan että miksi mä haluaisin sen ottaa pois. Niin silleen, niin, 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 en mä sitten myöskään halua ehkä niinku karsin niitä ihmisiä, joille se on niinku turn off, että mä heitä jotain niinku niin. läppää väkivallasta. Tuo on aika ja. kaksiteräinen miekka. Niin, ja sitten mä mietin, niinku, tai se niinku isompi pointti, mikä mulla niinku tuli tässä mieleen, on se, että onko sulla ollut semmoisia asioita, mitä sä oot niinku tietoisesti jo sun, äh, sun profiilissa niinku filteroinut pois? Että onko sulla ollut jotain asioita, mitä sä oot jo pitänyt siellä ja sitten ottanut pois? <tuh> Joo, on. On, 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 on. Öö, yksi, mikä varmaan on, mikä varmaan sulki oli mielessä, on alkoholi ja huumeet, että tavallaan haluatko niistä puhua, koska mm. ne voisit niin kuin olla myös se, vähän niin kuin vedenjakaja. Mm. Vähän niin kuin toikin, että tavallaan mä antaa jonkun pimeän kuvan, vai haluatko mm. antaa aidon kuva. Mm. Se voit menettää jonkun ihmisen tavallaan, joka voi, voisi olla kiinnostava Nei. sulle tosi pienistä asioista. Nei. Mulla on ollut silleen, jälleen kerran pitää puhua seksuaalisuudesta, tai pitää saa puhua myös avoimesti. Että mä oon huomannut sen, että mä en ole tavallaan halunnut, niin kuin, että mä laitoin eka sen, että mä oon vaikka panseksuaali. Mm. Tai sit mä oon siellä ollut, että mä oon niin queer. queer mm. niin, mutta et sit mä oon ottanut se jossain vaiheessa pois, koska mm. se vaikuttaa myös siihen, että miten ihmiset näkee, koska nee. tavallaan mä oon ylpeä siitä, nee. mutta sit se profiloi mua tiettyyn suuntaan, nee. ja ehkä saattaa jättää mut niin kuin saamasta sen yhteyden johonkin ihmiseen, johon mulla, johon mulla tavallaan olisi mahdollisuus tai pääsy, nee. jos... Niin kuin hän, hänen ajattelun mukaan, et, mutta et, ei mun tarvi, pitäisi miettiä se toista ihmistä, koska niin. todennäköisesti se ihminen, kenen mä päädyn tai haluan olla tai löydän yhteyden arvostaa sitä puolta mussa, että mä mm. oon avoimessa se, mikä mä oon. Niin. Infaksa. Siis mä ostan ton täysin ja mä oon käynyt ihan samat kerrat läpi, mutta nyt mulla tuli mieleen myös, että on se vähän silleen myös säätelyä tietyllä tapaa, että koska se on silleen niin kuin se, että sä näet jonkun hingeprofiilin, niin sehän on silleen, että te ette olisi niinku tervehtynyt vielä. Vaan se on silleen, että tiedätkö, niin, sä kulkisit niin, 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 kadulla silleen kylttipäässä, että olen niin, panseksuaali. Niin, rainbow, rainbow päässä. <laughs> niin. Miksei voisin kulkea. Niin kuin tavallaan, että totta kai sä voisit, mutta sitten jos se on niinku yleensä sellainen asia, mikä ei ehkä tule silleen vaikka niin kuin... Tai voi tulla niinku tietysti ensitreffeilläkin puheeksi, niin. mutta et se on ehkä ihan luontaista, että sitten jotkut asiat voi mm. olla sellaisia, että ne tulee vaikka vähän myöhemmin puheeksi, niin. Sitten toivottavasti sekin on vähän sille väärin tietyllä Jep. tapaa. Ja ehkä se, että mun velvollisuus ei, ole, niin kuin, ei olisi nytkään puhua. Että mä puhun turvallisessa tilassa, jos mm. mä olen, niin kuin, siitä, jos mä haluan puhua. Mm. Et se ei ole mun velvollisuus tuoda sitä johonkin töitä, nee. että hei, mä oon tää tai toi, koska ei nee. se ole myöskään niin heteroille näin. Sitten nee. et se on niin kuin, että sit, sit se ei ole näkyvillä siellä profiilissa. Nee. Yeah, that's fine. Mutta sitten miten vetää sen rajan, että, et sitten on miten sulla, asioita? Miten sulla on? Ihan samoin. Ihan samoin. Ihan samoin mulla jo. on, että ei alkoholia. Niin. Se on niin kuin, fakta. Niin, niin, niin. Sitten mä oon myös laittanut sinne mun niin vuorintavoitteet. Siellä on sille, että mä pidän tipatonta vuotta. Ja. Ja se on itse asiassa ollut semmoinen, mistä mä oon myös saanut tosi paljon niin kuin, kommentteja tai keskusteluavauksia mm. liittyen mm. siihen, että toipa on niin kiva. Tai että niin mäkin oon itse asiassa myös niinku mm. linjalla. Se on arvostettava mm. juttu kyllä. Mitä sä koet itse, että mitkä on semmoisia, mitkä kiinnittää sun huomion? Niin kuin profiilis? Öö, no. siis tämä on niinku mielenkiintoinen aihe myös siinä, että minä huomaan, että deittailu on niinku tosi hyvä keino oppia itsestään. Niin et siinä on, tulee niin, niinku niin, erilaisia tilanteita, että sinä huomaat koko ajan että että tämmöinen tyyppi mä oon, tai olipa jännä, että mä niinku toimin tuossa tilanteessa niin. tällä tavalla. Mutta tuli vaan mieleen, että on mäkin niinku edelleen semipinnallinen tyyppi tai Kyllä mun niinku ensimmäinen filteri on silleen niinku ihan ensimmäinen se kuva. Mm. Että jos mulla tulee vaan semmoinen, niinku, mm. että tästä ei nyt syty semmoista fiilistä, niin mm. sit mä niinku laitan vaan niinku mm. heti seuraavan profiilin eteen. Onko ulkonäkö tärkeä sulle? No on se kyllä. On se kyllä. Mm. Ei sitä voi niinku... Mm kieltää. Mutta se on ehkä niinku semmoinen ensi, ensimmäinen vähän kuin niinku filteri. Ja sitten mä lähden niinku selailemaan ja sitten useimmiten mä veikkaan, että mä niinku, jos mä pääsen siitä ekasta, niin sitten mä todennäköisesti niinku sen koko profiilin läpi. Ja sitten mä oon silleen, että vähän niin kuin millaisia läppiä, millaisia asioita ihmiset tuo esiin. Mm. Joko just, että jos se on silleen, että puhuu jotenkin samaistuttavalla tavalla syvällisistä asioista siitä, että mitä haluaa vaikka suhteesta tai elämältä, niin sitten se on silleen niin kuin plussaa, tai mm -hmm. sitten jos tulee silleen, niin kuin hyviä läppiä, mm. öö, tai jotenkin, niin kuin, että kuvista tulee vaikka semmoinen, että niin tämän elämäntyyli näyttää siltä, että mä voisin niin kuin samaistua tähän, mm. niin ne on silleen. Mä, sul... mä en ole edes tajunnut tota, että tavallaan tuleeko hyviä läppiä. Mulla ei ole mitään läppiä ollut mun profiileissa oikeastaan, Ää. niin kuin ikin. Öö, mulla on, ehkä mä oon vähän tosikko siellä, mutta ei. tavallaan... Musta tulee aika silleen tietyllä tapaa, jos mä muistan sun profiilin, se oli silleen yllättävän... Pelkistetty. Niin, pelkistetty. Niin. Ottaa huomioon, millään sä oot ihmisenä. Se on mun style. <laughs> oho, oho, sä. oho ei oo. <laughs> <laughs> ei vaan niinku siis, äh, tarkoitan niinku siis tollasista deittailu appis. Et mä oon <laughs> <laughs> Mut miksi? Ei mä tiedä, mä haluan näyttää siinä jotenkin sille myös niin kuin tavallaan, vähän niin kuin some, sille tavallaan hyviä puolia itsestäni, että mä en niin kuin sille ota riskejä ikään kuin. Mutta sitten jos mä klikkaan joku kaan, niin sitten mä oon kyllä niin kuin näytän itteni tai jotenkin. Mutta mä en ole miettinyt tuota hirveästi, mutta mä oon hauska. Mä voisin näyttää jotain hauskoja Nei. puolia myös itsestäni. Siis musta Heittää, tavallaan että... sama juttu sekä deittailu että sulle some. Että miksi et mikset sä niin näytä itsestäsi paljon enemmän, koska nehän on just niitä puolia, mistä ihmiset Jotka tykkää tekee musta spessu niin. myös. Niin, mä oon aika spessu. Niin. Niin, mutta kyllä mä koen, että mä niin kuin... Niin, en mä tiedä, ehkä se on ollut myös joku lukko vähän. Että hmm. on ollut silleen niin kuin vähän epäröiny kuitenkin mm. sen suhteen, että mitä haluaa niinku itse sitä jotenkin viestiä Jos mä mietin, mulla on vähän sille monimutkainen suhde sen suhteen, että mä oon niin somessa tavallaan jäbätitunteet, mm. On niin yksi tapa. Ja se on, mä oon vähän perustellut silleen, että no, mä teen jäävät mä teen hyvää juttua siellä. Et mun ei tarvi mun omassa somessa tehdä. Mutta mm. kyllä mä teen myös mun omassa somessa asioita, mutta en mä silleen, Mä en koe, että mun niin niin voisi kai sitä näyttää enemmän myös itsestään. Mutta sitten niin. sit toisaalta se on vähän ristiriitaista mulle, että kun mä oon myös antanut tosi paljon itsestäni, ja se tunteesi vaikka mä oon puhunut. En mä tiedä, musta tuntuu, että mä oon nyt oma itteni ja musta tuntuu, että mä oon koko ajan silleen tullut mm. enemmän omaksi itteni tässä varrella, mutta kun mä oon kuitenkin puhunut tosi avoimesti, niin mm. sitten tavallaan jos joku haluaa kaivaa ja kuunnella jääpiä tunteet, mm. niin mä oon sille kuitenkin kertonut kaiken ja ollut niin kuin avoimesti mm. tässä näin. Ja edelleenkin. Mm. Ja, Ehkä sulla oli jotain kerrottavaa vielä. Joo, mulla on paljon kerrottavaa. Tosi äh, paljon. Mut niin, siis toi on semmoinen juttu, mitä mä oon tietyllä tavalla ihmetellyt tai, niin on vähän ihmetellyt. Mm. Et kun mä oon myös saanut kommentteja tavallaan siitä, että tavallaan on tosi kiva, että sulla on niin, niin avoin profiili tai että mä mm. niin annan itsestäni just tosi paljon. Niin sit niin. se on mulle silleen tässä pisteessä jotenkin tosi itsestäänselvyys, että että totta kai mä haluan, että ihmiset niin näkee musta mahdollisimman paljon, koska sit se mm. on niin hyvä filtteri molempiin suuntiin. Niin että sitten tietyllä tapaa ne ihmiset, jotka niin fiilaa niitä juttuja, mitä ne näkee, ne näkee mut niinku jos sen profiilin puolelta niin kuin yllättävän sellaisena kun mä oon, mä haluaisin kuvitella. Mm. Niin sitten ne niin tykkää ja laittaa sitä viestiä ja sitten taas ne ihmiset, jotka näkee siellä asioita, missä ne ei niin välitä tai joilla tulee sellainen... Niin tämä tyyppi on ihan liikaa tai miksi mik se mm. niinku avautuu täällä näistä asioista, mm. niin sitten se on ehkä silleen, niinku oikea tyyppi. Jep. No mutta ihanaa, että sä oot päässyt maailmaa ja makuun. Mm. Jotenkin musta huomaa, että se on myös jotenkin, ehkä, ehkä sä oot aika fiiliksissä myös siitä. Mm. Mutta mil, millaiset tota, on hyvät treffit? Mitkä on sun, niinku, mil, millaisia treffejä on ollut ja millaiset on hyvät treffit sun mielestä? Ää. Tota, joo mä oon ollut nyt, ollut nyt kolmen, jo kolmen ihmisen tai no kolmen naisen kanssa. Juu. Treffeillä. Öö, ne on ollut kaikki aika, aika tietyllä tapaa erilaisia. Mm. Öö, Eikö hetkinen neljän? <laughs> <laughs> Hyvä. <laughs> öö, et Hyvä, Aapo, siis tämä kaikki viikon sisään. <laughs> ei, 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 ei. Kolme viikkoa sä oot ehkä ollut, tai no. Yrjää kolme puoli. Joo. Ehkä, neljä siis ehkä. Viikon syvät Ihan hyvä ratio. Joo. Mutta siis ensimmäiset. Ei tarvitse käydä kaikki läpi. Mutta ei, sinä... ei. Musta siis... on tietyllä tapaa niinku merkityksellisimmät tai silleen niinku erilaisimmat. Niin kuin, että silleen... sä hyppäät tavallaan deittailukeimiin niin. niinku pitkästä aikaa. Niin. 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 Ja sitten siellä on niinku ihan erilaiset fiilikset. Silleen. niin. Että niin. mä tulin sieltä. Oli ollut aika kiireinen päivä. Mulla oli tosi paljon niin kuin, kohtaamisia töissä. Sitten mä tulin sinne johonkin miestoimijoiden verkoston kokoukseen. Ja sitten se oli silleen niin kuin, sosiaalinen hulapalo. Mm, ai se ja, oli silloin. Mä muistan, kun se lähti yhtäkkiä tosi nopeasti. Vaan. <laughs> joo, joo. Ja, ja sitten mä lähdin sieltä. Mä hyppäsin ratikkaan. Sitten me oli tarkoitus nähdä niin Kalliossa pubissa, baarissa. Mm -hmm. Ja sitten mulla oli semmoinen niin tosi itsevarma ja sosiaalinen fiilis. Mä, mä olin siinä ratikassa silleen, että mä olin niinku että tämä tulee menee niinku tosi hyvin, että mä tajusin just itsessäni, että mä oon ihan valtavan sosiaalinen ihminen, että mulla on ollut niinku kaikkea tämmöisiä sosiaalisia kohtaamisia, että niinku mua ei jännitä tai pelota tää yhtään. Ja sit kun alkoi olla silleen niinku ratikkamatkasta enää 10 minuuttia jäljellä, niin sit mulla alkoi iskeä semmoinen valtava jännitys ja paniikki. Ja se tuli mm -hmm. varmaan, niinku, no siis varmaan yleisesti semmoinen niinku jännittyneisyys, että aa, että tässä on itse niinku täysin uudenlainen tila, tilanne tulossa, silleen, kuitenkin tietyllä tapaa niin kuin, haastava sosiaalinen tilanne, että mm. en mä ikinä... Mä en ole ikinä käynyt treffeillä, niin mm. nyt pitää opetella yhtäkkiä, että miten täällä niinku treffeillä olevana ehkä pitäisi olla. Mm. Pitäisi ehkä yrittää luoda jonkunnäköinen yhteys jonkun ihmisen kanssa, josta sä et niinku tiedä hirveästi mitään. Mm. Ja, mm, ja sitten mulla niinku, <laughs> Mulla tuli, no varmaan kun mä aloin käymään läpi silleen, niin mitä hän treffeillä pitäisi tapahtua tai mitä ei saa tapahtua. Ja sitten mä aloin miettiä sitä, että mitä jos mä alan niin kuin, puhua mun niin kuin, edellisestä parisuhteesta. Ja sitten mä tajusin silleen, että jos mä niin kuin alan puhua siitä, niin sitten mä, sit mm -hmm. mä aloin todennäköisesti itkeä. Ja sit mä aloin silleen itkeä siinä ratikassa. Mm -hmm. silleen, että ei. Mm. Et, et se ei ole kyllä varmaan... Oota, niin mm. älä, älä, älä. kaupallinen yhteistä <laughs> Clean paper IT. <eat> <laughs> mm, toi on mun mielestä tosi ihanaa, miten sä annat sun tunteiden tulla ja mä arvostan sitä, että miten sä niin, pystyt näyttää. Mä en ole vielä pystynyt meidän bodismaan mä oon tehnyt kuitenkin plus 50 jaksoja. Mä en tiedä, onko mä en vielä, mutta et... äh. Mm, sitä kohti kai, kun mm. mä pystyn sille nykyään vaikka, kun tuolla mä menen busseissa ja muualla, niin sille näyttää. Mua ei haittaa, että muut ihmiset näkee, mutta mm. tämä oli ehkä tämmöinen sivujuone, mutta takaisin siihen ei. hetkeen, kun sä itkit äh, sporas menossa bubiin kallioon. Niin. <laughs> Toi <tulee> niinku <laughs> Pieni tämmöinen narratiivi. Listassa asioita. <laughs> mihin en olisi kuvitellut vastaan niin kahden vuoden päästä. jos mulle olisi sanottu, että nyt kuvittele mielessä tilanne, että olet jossain podcast-nauhoituksissa. <lopitavasti> Sun vastakumppani sanoo ääneen. no niin takaisin nyt siihen tilanteeseen, kun sä olit kalliossa sporassa itket ja olin menossa treffeille. Kerro siitä. <lopitavasti> <lopitavasti> Mutta joo, mä aloin itkeä, koska mä kuvittelin silleen, että no, että se on... Niin, niin mä aloin itkeä sitä, Tavallaan niinku ihan vaan niinku puhdasta surua, koska mm. sitä mulla tavallaan niinku liittyy edelleen ne. siihen nähden. Niin se on musta niinku ihan normaalia edelleen. Mm. Sitten mä aloin jotenkin miettiä sitä, että joudunko mä niinku selittää sitä, että et tavallaan tämä ei johdu mitenkään siitä, että mä en olisi vaikka päässyt yli erosta. sitä on itse asiassa niinku tosi pitkä aika, kohta puolitoista vuotta, vaan se johtuu siitä, että mä edelleen kuitenkin niinku tunnen surua siihen liittyen. Ja. sitten mä jotenkin niinku kasasin itteni kuitenkin siinä niinku loppuratikkamatka aikana, mutta silti tavallaan se niin kuin jännitys jäi puhun. Ja sitten mä niinku kävelin sisään sinne siinä tavallaan niin jännittyneisyydessä. Ja sitten se oli niinku, tunnistin tavallaan tyypin, että tuolla se nyt on. Ja sitten se oli niinku tosi kiva tyyppiä, varmaan niin ei ole hyvä puhua mitään niin henkilökohtaisia asioita eikä tarvikaan. Mutta se oli niinku tosi kiva kohtaaminen siinä mielessä, että sitten mä niinku pääsin sanoa ääneen, että no itse asiassa mulla iski vähän semmoinen niinku jännittyneisyys ja mä olin tavallaan etukäteen sanonut, että nämä tulee olemaan niinku mun ensimmäiset tämmöiset niinku hingetreffit. Mm. Ja me oltiin tavallaan niinku puhuttu siinä sävyssä, että on ok sanoa semmoisia asioita ääneen, mutta sitten se, tai mä olin jotenkin sillä, että nyt on vähän niinku jännittyneisyys päällä, että mun pitää ehkä hetki vähän niinku laskeutua. Ja sitten se oli se, että ei, niinku, ei, mitään hätää niinku laskeudu rauhassa ja et, niinku, mm. Ja sitten kävin siinä veskissä ja sitten mä käytiin niinku tilaa juomat ja sitten vähän pääsi niinku rauhoittumaan. Ehkä silleen vähän sama tilanne tietyllä tapaa kuin tässä. Että se on niinku kiva, mm. että pääsee sanoa ääneen. Että nyt on sellainen niinku pieni jännittyneisyys ja purkaa sen mm. ja sitten tulee okei. Okay. <tuh> Ei vitsi. Mm. To, toskin tullaan siihen, että avoimuus jos niin. se on semmoinen ihminen, kenen kanssa tuut toimeen, todennäköisesti niin. se on vaan tosi myötätuntoinen sille sun niin. fiilikselle ja on silleen, että vitsi, onpa aito tyyppi. Niin. Tiedätkö, että se ei yritä esittää jotain niin. versio itsestään, vaan se on auki ja se on tullut ja sillä on tunteita ja se on tunteva ihminen ja vielä niin. pystyy kommunikoimaan pelkkiä green flaggeja loppupeleissä. Niin. Mutta se on vaan, et, en mä tiedä, just ehkä date on se, että sä haluat esittää jonkun version itsestäsi, niin kuin tavallaan, että mä oon sosiaalinen tai mä oon niin. sitä tätä ja tota ja sitten tavallaan just se, että sit taas, jos mä en olisi ollut niin avoin mun profiilissa ja sitten mä ei oltaisi päätytty niin avointa keskustelua, mm. niin sittenhän mä olisin voinut päätyä treffeille jonkun ihmisen kanssa, joka olisi ollut silleen, että niin kuin, ei, että tämä on mulle ihan liikaa, että mikä, mikä tyyppi tämä että tämä tulee tähän tilanteeseen ja yhtäkkiä vuodattaa tolleen noita asioita mm. mulle. Ja sitten se ei ehkä olisi ollut silleen niin oikea tyyppi. Mm. Mm. Mut niin, kysymys taisi olla alun perin, että millaiset on hyvät treffit. Niin, eli, eli onko <laughs> hyvät niinku, treffit sellaiset, missä pystyy olemaan avoimesti? Missä pystyy olemaan oma avoimesti. itsensä, niin. missä pystyy silleen niin kuin, ei varmaan niin kuin pointtikaan, että ensimmäisellä treffillä tarvii jotenkin ihan, en mä tiedä, sit toisella treffillä mä puhuin vaikka silleen niin kuin oversharingista, tai niin kuin vaikka toinen puoli oli silleen, että toivottavasti tämä ei ole sulle mikään niin kuin overshare. Ja sitten mä olin silleen, että niin kuin, et mä en oikein tiedä, että mikä asia mulla olisi silloin, niin kuin overshare, mm. tai että missä menee raja. Okei, okay, ehkä jotkut niin kuin ekatreffit on vähän eri asia, niin. mutta mä en oikein tiedä, että mikä olisi semmoinen asia, että mä olisin jotenkin silleen valtavan, tai että mä en mm. pystyisi ottaa sitä vastaan. tai että... mm. yep. Varmasti on joku semmoinen asia, että se olisi jotenkin silleen ylihenkilökohtaista, mutta ehkä mä oon ihmisenä semmoinen. Niin kuin... No mikä on turn off, sanotaan näin päin ekoille sulle, jos sä joku ihmisen kanssa tutustumaan ekaa kertaa? No siis mulla ei ole tähän mennessä ollut yhtäkään mm -hmm. semmoista. Että mä veikkaan, että se olisi sit tavallaan niinku mun kokemusten vastakohta tietyllä tapaa. Että sitten vaikka just te, että mä olisin mennyt tohon tilanteeseen, ja sitten se olisi ollut jotenkin ihan shokissa, tai jotenkin käyttäytynyt kylmästi, tai mm -hmm. mitä ikinä, tai mm -hmm. sitten jotenkin, että tuntuis, ettei löydy semmoista just niinku huumoriyhteyttä tai että jos mä heitän jonkun läpään, niin tuleekin semmoinen niin kuin väärinkäsitys. Tai... Öö, mutta siis mulla on ollut lähinnä positiivisia kokemuksia mm -hmm. ja sen takia mä tavallaan samaistuin tosi paljon siihen, mitä sä sanoit aiemmin siitä, että mäkin olen niin kokenut sen niin, että mä en halua nähdä tota niin deittailuna tai että mä nyt kohtaan ihmisiä ja mun ainoa päämäärä on silleen niin kuin päätyä naimisiin tämän ihmisen kanssa tai sitten tämä menee niin kuin hukkaan, vaan että, silleen, että mä menen ja tapaan kivoja ihmisiä ja sitten me jutellaan ja tutustutaan toisiimme. Ei tämän funktio ole se, että me päädytään olemaan varmasti parisuhteessa, vaan se, että voi tulla vaikka sellaisia ihmisiä, jos tulee jotain kavereita tai mm. että tulee sellainen, että me tavattiin vain kerran, mutta sekin oli silti tosi positiivinen kokemus ja mä toivon, että me saatettaisiin vaikka törmätä joskus tai että ehkä tällä oli joku niin. Joku tarkoitus, että me kohdattiin siinä kohtaa vaikka edes yhden kerran. Niin ja sitten tavallaan siitäkin voi olla vaan tosi avoin sen jälkeen, että hei, oli ihanaa niin. ja voidaan olla ystäviä näin, mutta että mulle ei tullut semmoinen fiilis, että haluaisin välttämättä nähdä. Niin. Ei sitten ghostaa, vaan voi ehkä niin. kertoa, jos, jos tuntee näin. Niin. No. Hei, saanko mä kysyä tosta? Totta kai. Sulla niinku, mitkä ovat olleet sulle sellaisia negatiivisia kokemuksia? Onko sulla ollut vaikka just kokemuksia ghostaamisen suhteen tai mitä tunteita herää siitä tai sitten semmoisia, että onko sulla vaikeita? tilanteita jotenkin, että vaikka pitää sanoa just toiselle ihmiselle, että, että ei olekaan kiinnostunut tai... Mm, Mitkä on ollut ei, sulle vaikeita paikkoja deittailussa? Ei kai ole vaikeita silloin, jos niin just pystyy olemaan avoja ja kommunikoimaan vaan sitä, että mikä on se aito fiilis. Mm. Uh, mutta mikä on ollut ehkä, mua ei mietitytä se, tavalla, mikä on ollut negatiivista tai mikä on ehkä itselle turn off ollut treffeillä, niin on mm. se, että jos jos toinen jotenkin on kiin aika kiinnostunut itsestään mm. tai sille ei ole kovin utelias susta, mm. niin musta se ei Joo. ole ikinä kovin hyvä merkki. että Jos joku on silleen, puhuu itsestään paljon, Joo. niin mä oon sellainen ihminen, että se ei niinku viehätä mua oikeastaan. Enemmän se, että mä oon kiinnostunut niinku siitä su susta ja kaikesta nee. siitä. Et toki mä voin kertoa itsestäni, mutta se on sellaista niinku jakamista. Ja nee. Siitä mun mielestä myös koostuu hyvä yhteys. Nee. Että se on aidosti kiinnostunut sun asioista. Mm. Ja sitten toinen on vähän semmoinen, mikä on ehkä joskus tullut, niin Toki ihmiset on eri elämäntilanteissa ihan fine, eri ikäisiä ja niin muutenkin <coughs> eri kokemukset, näkemykset elämästä, mutta jos joku selkeästi niin on tullut silleen etsimään musta sitä oikeaa ja mm. niin elämänkumppania ja perheen perustajaa ja tälleen näin mm. että se tavallaan vähän niin testaa sitä, että, että olisinkohan mä niin mahdollisesti oikea tai hyvä mm. siihen. Niin sitten se ei niin tutustu muuhun ihmisenä niin paljon sen kautta, että voisiko meillä olla jotain, niin kuin, nee. et, että sitten se menee enemmän sellaiseksi tenttaamiseksi. Tai se, että just, et, et jos niin kuin, jos puhutaan siitä, että niin mä lapsia, tai, ja mm. siitäkin voi puhua, ei siitä, mitään, mm. mutta et siis niinku, tavallaan tollaset jutut, millä sä vähän niin kokeilet, että voisiko tässä olla sauma, Nei. on mulle vähän sille henkilökohtaisesti Nei. turn off. Niin, ja mä veikkaan, että se on myös tavallaan niin merkki tietynlaista vähän niin arvomaailman erosta tietyllä tapaa. Että mä veikkaan, että mä ja sä vaikka ajatellaan tietyllä tapaa vaikka niin suhteista mm. aika samalla tavalla, tai niin kuin päätellen siitä, mitä me ollaan lyhyesti puhuttu jostain, mm. niin kuin, vaikka niin kuin, tai keskusteltu jostain niin avoimesta suhteesta tai mm. siitä, että just miten kokee noi niin kuin, niin kuin ihmiset, keiden kanssa deittailee, niin, niin ehkä tavallaan pointti oli se, että sit jos on joku ihminen, joka niin on siinä ensimmäisellä treffeillä ja vaan silleen, niin haluaa nyt tietää, että onko mä se ihminen, kenen kanssa hän nyt on niin heti tai niin kuin, että jotenkin, että niin kuin liian nopeasti on niin kuin mielessä vaan se, että ollaanko tässä niin kuin loppuelämä yhdessä. Niin sit se ehkä kertoo mulle, että hän ehkä jotenkin ajat. no tämäkin voi olla niin kuin tai stereotypia, mutta silleen, että ehkä hän sitten ajattelee aika paljon konservatiivisemmin asioista kuin mä. Ja sitten, että arvojutut yleensä niin kuin linkkautuu toisiinsa. Mm. Ja sen takia mä mietin just siitä tavallaan samasta asiasta, mistä me puhuttiin aiemmin, että kuinka paljon sä niin kuin piilottelet asioita sun profiilista. Et sille, et nehän on niinku, myös tosi niinku, arvopohjaisia juttuja tietyllä tapaa. Et jos mä nyt kerron vaikka tästä asiasta, niin se kertoo musta, että mä oon, niinku, aika tosi liberaali. Ja sit mm. jos jollekin, asia, jollekin ihmiselle se on ongelma, niin sit se asia tulee todennäköisesti kun, niinku, näkyy tosi monessa muussakin asiassa. Mm. Niin, se on ihan totta kyllä. Arvot on kyllä mikä määrittää aika paljon sitä, että miten se niinku, mm. hommassa kulaa ylipäätänsä. Mm. Mm. Tota, Ootsä huomannut, että aika monella on myös profiilissa jotenkin, että etsin, etsin vaikka niin feministiset arvot jakavaa jäbää tai Joo. joku tämmöinen maininta. On, monesti on huomaa, siihen, että olet niin vastuullinen tunteista tai kykenet kommunikoimaan niistä tai jotain. Mm. Kyllä se on, se on semmoinen, mitä monesti ihmiset arvostaa mm. sukupuoleen katsomatta. Itsekin itse asiassa arvostan mm. aika paljon. Mm. Aika paljon, että on semmoista niin jotenkin vastuuta tai niin kuin, viisautta tai kykyä kohdata itteensä ja mm. niin kuin, käydä niitä asioita myös läpi ja kommunikoida, koska jos johonkin suhteeseen päätyy ihmis- tai mistä tahansa ihmissuhteessa, mm. se on aika tärkeää, että on sellainen kyky, tai mä ainakin huomaan, että semmoiset ihmissuhteet sitten myös syvenee, mm. Jep. mikä ikinä se ihmissuhde sitten onkaan. Vaikka niin kuin miettii suoja ja mua, mm. me ollaan niin kuin, sydänystäviä tänä päivänä, mm. me, me ei tunnettu vielä edes puolitoista vuotta ja tavallaan sekin on aikuisia, mahdollista ja mä en niin oikeen niin se on liian harvinaista. Niin, mutta se siis on tosi mahdollista ja mm. niin kuin tosi upeeta myös. No mm. niin kiitos siitä ystävyydestä ja kaikesta kiitos. niin kuin hinge sparrailuista niin. ja niin kuin <laughs> kaikista tästä... sparrailuista. Niin, kyllähän mä oon taas puhuttu myös tästä niin kuin pariskuntaasetelmasta. Et niin sit meen riitelyt ne kuuluu asiaan myös. Niin, siis mun meni aivan tunteisiin, aivan vitun tunteisiin yksi päivä. Semmoinen ihan kunnon parisuuden riita Aaponkaan, että niinku semmoinen kunnon vanha Hei, kunnon muista, triggeri. muista sä puhut nyt mulle. Vanha kunnon triggeri. Mä aloin, kelle mä aloin puhua? Mä en tiedä. Varmaan jollekin ex-kumppanille. <laughs> Terveisiä. Uh, äh, mut et... Mitä sä kysyit multa, että et, et miltä deittailu tuntuu nyt? Deit tuntuu nyt. Mitä kaikkea siitä herää? tämä on hassua myös sen takia, että mehän ei tiedetä yhtään, että milloin tämä jakso tulee ulos. Ei, niin, mietin on sama. Ja kun mä oon sille oikeasti ihastunut tällä hetkellä. Mm. Mä oon niin pitkistä, ja se on ihana tunne. Ja mä oon niin jotenkin sallinut sen itselleni. Tai sille, että se on vaan tullut ja mä oon hyväksynyt. Ja mä oon taas muistanut sen. Koska silloin, kun mä oon eronnut huhtikuussa vuosi sitten, niin mä oon ollut silleen, että okei, nyt ei kyllä ole pitkään aikaa mitään. Vähän niin kuin se perusklassinen, että no Nein. eroaja on silleen, että no nyt mä enää ikinä tuulee siihen fiileksestä tai rakastuu tai mitään muuta. Ja sitten kun mulla on myös vähän ollut se, että kun mä niin kuin innostun tai niin kuin, että mä hurahdan asioihin ja innostun hmm. tyypeistä ja ihastun ja rakastun ja hyppää päälle. Mä en nyt myöskään halua tehdä sitä ja nyt tää on ollut myös sellaista tosi niin kuin, tavallaan hidastutustumista tutustumista hmm. ja rauhallista ja tälleen. Nein. Niin mä en oo deittailu, mä oon kuitenkin nähnyt ihmisiä niin kuin, moni tässä, että mulla se menee niinku vaiheeseen, että ekaan, että ei yhtään deittaile, ja sitten se menee silleen, että tosi paljon, niinku niin mm. sarja deittailee ihmisiä näkee näin. Mutta nyt kun mä oon ihastunut, niin mua ei niin paljon kiinnosta deittailla, mm. Että et sitten se kääntyy vähän siihen, että huomaa, että vaikka tulee jotain ehdotuksia, niin sille on silleen, että no, et ei mulla ole ehkä resursseja tai aikaa antaa itsestäni mm. sellaista. Et mä oon niin kuin avoin sille ajatukselle, mm. ja mä oon sinkku siis edelleen. Mutta sen takia mä en ole käynyt. Mulla olisi esim. tuli taas niinku pyyntö ja on ollut pyyntö, jos mä oon aina välillä käynyt, mutta sitten jos on niin kuin... Ehkä tosi vaan pitäisi niinku sit ottaa se mindset, että tutustuu ihmisiin. Mm. Ja sitä, sitä mä oon kyllä tässä täs kanssa tehnyt ja mä oon yeah. silleen avoin. Ja sitten mulla tuohon liittyy vielä vähän se, mistä mä oon puhunut niin kuin muutenkin avoimesti meidän muissakin että se seksuaalisuusteema siitä, että mun pitää vähän kyllä tutkailla sitä ja olla sen rehellinen, että mm. kuinka helppo mulla ihastuu naisiin ja niin kuin löytää läheisyyttä ja kuinka niin kuin helposti tavallaan mä menen sitä vanhaa reittiä ja ne. kuinka niin kuin, tavallaan vaikea mun antaa sitä mahista niin kuin, miesten ne. Öö, Niin tota, mun pitää vähän tarkkailla. Sen takia myös niin kuin, avoimuus on mulle hyvä asia. että Mä voin olla ihmisten kanssa, kenen kaa mulla on hyvä olla ja silloin se ei ole pois siltä, että mä voisin tai olla niin kuin myös muiden kanssa. Niin. Tavallaan mä oon ihmisten kanssa, kenen kanssa mulla on hyvä olla. Ja se ei. on niin kuin se pohja. Ja sit mun ei tarvitse myöskään tuntea niin kuin, silleen huonoa omatuntoa oikeastaan mistään. Ei. Että jos mä teen sen niin kuin, puhtaalla sydämellä ja puhtaalla ei. mielellä jotenkin, että, että mä oon niin kuin, avoinen kanssa sulkenut mitään ovi takana niin pois. Niin, niin, Saatko kiinni tosta? Joo, joo, todellakin. Ja mm. niin avoimuus niin että sit myös kommunikoit että tavallaan kaikille osapuolille, että mikä tavallaan tilanne on. Että, mm. että, että tavallaan Toihan ei olisi minusta ehkä niin ok, jos se tavallaan niinku, vaikka olisi semmoinen supersarjadeittailija, että sulla olisi vaikka sanotaan, kymmenen ihmistä kierrossa keittiö kanssa, sä mm. olet käynyt kymmenillä deiteillä tai jotain, mm. ja sitten sä et kellekään tavallaan niinku avaisi sitä, että niin, hei, että mä tapalen niinku ihan sikana kaikkia muita ja niinku kaikkia oleminaan vakavasti. Niin. Mutta sitten jos sä tavallaan niinku suht aikaisessa vaiheessa oot avoin siitä, että no, että me ollaan nyt käyty vaikka, niinku, tai en mä tiedä, mitkä tässä on taas niinku säännöt siihen, että missä vaiheessa ottaa jotenkin esille sille, että, että mikä sun tilanne niin. on. Just mistä me keskusteltiin, niin. Niin kuin, milloin se oli Nasimin tänään, kanssa. Tänään Nasimin kanssa. Tänään? Joo. Niin kuin, että et milloin, ollut sul... pitkä päivä. milloin sulla on velvollisuus kertoa, että niin. jotenkin, että mitä sä haet siltä niin. deittailulta tai siltä niin. Niinku ihmissuhteelta, mikä niin. on niin kuin ikään kuin muotoutumassa. Niin. Mitä sä koet, milloin se on... Niin Milloin sulla on velvollisuus jotenkin siihen kertoa sun omista tarkoitusperistä? Niin Mä en oikein tiedä. Ei se nyt varmaan silleen niinku... Tai siis mä oon just kirjoittanut vaikka mun profiiliin silleen, kun siellä on jotenkin se... Onko se joku suhdetyyppi tai mitä, Joo. mitä etsin? Mitä sun lukee siinä? Vai joku, että mitä mä etsin? Niin, eikö se on se, että mitä mä etsin, niin mä oon vaan lisännyt sinne, että tavallaan mulle on ihan ok niin kun lyhyemmätkin suhteet, että ne on kiva niin kuin tavata ihmisiä niin kauan, kun molemmat on tavallaan avoimia siitä, että mitä niin kuin tunteita tai toiveita tai tarpeita on sitä toista tai niin kuin sitä suhdetta kohtaan. Et se ei ole musta ok, että ollaan vaikka niin kuin nähty joku... Tai musta se menee oudoksi, jos on tavannut vaikka joku kahdeksan kertaa ja sit sä oot ehkä antanut toiselle niin kuin kuvan siitä, että tässä saattaa olla jotain niin kuin vakavampaa tuloilla ja sit toinen... Niin, no ei se nyt tavallaan ole niin kuin ok sille toisellekaan olettaa niin kauan, kun te ette ole kommunikoinut siitä asiasta, mutta et silleen niin kuin, aika aikaisessa vaiheessa olisi musta hyvä jotenkin viestiä, että mitä vaikka niinku, fiiliksi tästä on herännyt ja kuinka paljon se deittailet muita ihmisiä. JNE. E, mm. Mutta niin, että missä vaiheessa? Mm. Niin, mä oon myös tosi niinku, amatööri tässä vaiheessa tietyllä tapaa. Et eihän, musta tuntuu, että mä oon myös, tai kuka tietää, aika kaukana siitä, että sit tulee ekan kerran se fiilis, että aha, että tää saattaa nyt olla se tyyppi, ja mun pitää ehkä niinku, kommunikoida silleen, että mä niinku, oikeasti niinku, fiilansusta ja koen, että tässä voisi olla jotain niin pidemmäksikin aikaa, mm. niin sitä mm. odotellaan. Ehkä mä toivon mukaan siihen mennessä olen niin oppinut mm. tästä etiketistä tai toimia. Et, niin kuin... Mä en tiedä, tarvitsetko olla etikettiä niin niin. siihen. Että sehän perustuu siihen, että mistä itse tykkää ja kuuntelee niin. itseensä. Niin sä myös vähän niin kuin selvität tällä hetkellä sitä. Että mitä sä haluut, niin, niin. et sä voi silloin kommunikoida sitä, mitä sä tiedät. Sen takia sä tutustut niin. ihmisiin ja samalla, niin kuin sä sanoit, että on hyvä paikka myös oppia itsestään tosi niin. paljon. Mä aloin, ja monellahan on nykyään esimerkiksi siinä kohdassa, että tavallaan selvitän seurustelutyyppien niin. tai mikä ikinä se onkaan, niin muoto tai muu. Niin niin. Mä en muista, mitä mulla on siinä, mutta eikö siinä ole yksi vaihtoehto, että en tiedä tai tyyli? Joo. Näin. Ja ainakin Tinderissä mulla on ollut sille jossain vaiheessa en tiedä. Mm. Ja sehän voi olla joillekin ihan tosi silleen, turn off. Niin. että jos sä et tiedä, että kyllä sun nyt pitää tietää, että sä etit tätä nyt, niin kuin että Mutta mä en niin, ja mä oon jotenkin pitänyt sitä ihan kiahtomana myös, että jos hmm. sä et tiedä, koska silloin kun sä et tiedä, se on merkki niin kuin siitä, että sä oot avoin myös asioille, että sä annat sen asian vähän niin kuin kehittyä ja oot niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa sä haluat, ja niin. tutustut niihin lisää, ja sit sä voitkin vähän tietää lisää. Et mulla oli niin. esimerkiksi yksi yhdessä vaiheessa mun Tinderin bio oli, että uh, moi, mennäänkö etsimään ei mitään ja löytämään kaikki. Ja se Olen oli hyvä. Ja se, se, mä huomasin, että se toimi niin tavallaan. Se oli ehkä toi mun runollinen puoli. Ei toi voi olla ehkä jollekin maailman niin isoin punainen lippu, mutta, et, mm. mutta et siis toi ja osoittaa, toimii, toimii taas. Niin tavallaan toi, toi ihan osoittaa vähän mun persoonaa. Niin. Mm. Et, mä oon vähän tommonen. Niin. Mut kyllä mä silti niin mm. etin ihan ihmisiä, kenen kanssa mä haluan jakaa mun elämää ja niin. ihania asioita. Niin ja silleen, niin just tässä vaiheessa, kun mä en ollut tuolla maailmassa vielä pitkään, niin toi on jotenkin se, mitä mä fiilistelen tällä hetkellä mm. tosi paljon, niin mä tietyllä tapaa toivon, tai niin tulkoon mitä ikinä tulee, mutta jotenkin mä fiilistelen tällä hetkellä sitä, että, että voi suhtautua siihen silleen, että tässä nyt tapaa kivoja ihmisiä niin kauan tavallaan niin kuin tavallaan kommunikoidaan avoimesti, tai että niin siinä ei ole riskiä, että kenenkään sattuu, tai että saattaa sattua, mutta ei toivon mukaan sen takia, että saisit jotenkin niin käyttäytynyt epärehellisesti tai epäavoimesti tai mitään, niin on vaan silleen kiva tavata ihmisiä, olla silleen kohtaamisia. Jotkut on silleen, tavalla, mm. että sä jonkun kerran ja siltä se on silleen niin kuin kiva juttu ja mm. menee miten menee. Ja sit jotkut voi olla silleen, että te käytte vaikka viisi kertaa jossain ja se on ollut tavallaan teille niin kuin arvokas yhteinen aika. Ja kyllä mä silleen niin kuin toivon, että mä pystyn myös silleen niin kuin, että vaikka meidän yhteinen Taivaalla olisi silleen niin kuin kolme treffit, niin silti mä olisin jotain niin kuin pystynyt myös antaa toiselle elämään, tai että mm. niin kuin sille on jäänyt siitä niin kuin hyvä fiilis se kuva, tai että sit vaikka. En mä tiedä, että sit se mm. jotenkin auttaa sitä vaikka sit sen oikeanlaisen ihmisen löytämisessä, että se vaikka tajuu, että, Aa, että A-po ei ole mulle se tyyppi, koska tämä on tämmöinen, ja sitten se vaikka hokaa, että A-tämmöistä että tyyppiä mä etin, ja sitten se päätyykin löytää semmoisen mm. tai mitä ikinä. Mm. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että sä tuut löytää ihania ihmisiä tai ihmisen ehkä just sen takia, että sä oot lähestynyt tota nyt vähän silleen, miten ehkä jätkät ei yleensä lähesty. Hmm. Että sä oot tosi avoin jo siinä sun hmm. profiilissa ja siellä hmm. dateilla. Eiks niin, että yksi isoin ongelma tällä hetkellä myös on se, että jäbät kokee treffailukulttuurin semmosena, että tavallaan, mikä liittyy vähän siihen inseli- ja jäbäasiaan ylipäätään niin ylipäätänsä. Että jäbät mm. kokee epävarmuutta ja ne näkee tosi nopeasti sen tinderistä tai hingestä mistä ikinä, että onko niiden, niillä markkina-arvoa siellä. Nee. Mutta jos ei ne näytä itteensä niin kuin siellä profiileissa ja sitten kun ne tulee mm. treffeille, että jos on hirveät odotukset siitä, ensinnäkin, jos on hirveät odotukset siitä, että toisen pitää olla hyvän näköinen, ja se on mm. niin kuin ulkonäkökeskeistä, nee. joka on todennäköisesti sisäistetty, että Mä haluan nyt niin kun tässä tapauksessa vaikka heteronormatiivisesta näkökulmasta, silleen, missä on itsekin elänyt jonkin aikaa ja sen takia myös tiedän, että mm. haluan nyt niin seksiä ja haluan ulkonäkökeskeisesti deittailla ja haluan mm. todennäköisesti myös seksiä, joka on sit, niin tosi penetraatiokeskeistä. Tämä meni nyt vähän pidemmälle, <laughs> mutta huomattavasti tullaan nyt... Penetraatiokeskeinen seksi mainittu. <laughs> mutta tässä tullaan nyt pointtiin siitä, että minkä takia, kun, kun tavallaan tämä liittyy siihen, niin kun, että niin tasa-arvo lisääntyy maailmassa mm. ja niin kuin niin pitääkin. Mm. Ja sitten jotkut jätkät kokee alemmuuden tunnetta siitä, että ne ei enää saakkaan niinku yhteyttä tai läheisyyttä tai mm. naisia tai seksiä. Sitten se vaan niin kuin vahvistuu mm. tuolla tindereissä ja hingeissä tai mm. missä ikinä. Mm. Niin tavallaan toi mun mielestä, miten sä oot hypännyt tähän seurusteluun. Mit tarvii nyt mitään seurustella. Huomaat, kuin sisäistä <laughs> ne mä olen näitä? Mutta sä oot mun mielestä terveellä tavalla. <laughs> hypännyt siihen geimiin mukaan niin, että hei, tässä mä oon, mulla on nämä puolet itsessäni, niin mä arvostan näitä, nämä saattaa olla pimeät, mutta että sä saatat dikkaa hmm. niistä ja sitten todennäköisesti se gravitoituu sun luo, se tyyppi, sit kun sä mietit, treffeille ei odotuksia ja sitten se voi johtaa yhteyteen, joka tarkoittaa sitä, että tavallaan tunteelliset jäbät deittimarkkinoilla on kuuminta just hmm. nyt – Joten kuunnelkaa jäpäte tunteet ja ottakaa deittiä. Ei. ja meiltä saa konsultaatio Aapon kanssa. Voi soittaa mulle, Liinus ottaa kuvat, Aapo kirjoittaa, profiilit ja mä voin sitten vähän niinku twiikkaa. Meidän me pitää keksiä joku hinta tälle palvelulle vielä. Mutta mut mut mikä on pimeä? Siis oikeasti mun mielestä on ihan kiinnostavaa, koska mä oon törmännyt Ei. siihen, että esimerkiksi jäbät on tosi epävarmoiden profiileista Ei. ja kuvista. Että aletaanko konsultoimaan jäbi dateilus Kyllä, mutta mä olin tulossa siihen pointtiin, että vaikka mulla avainasemassa on ollut se, että Mun pitää niinku tuntea itseni ensin, mun pitää tykätä ensin itsestäni, jotta mä voi olla silleen, että Aa, et mä niinku tykkään itsestäni ja mä kuvittelen, että mä oon niinku kiva tyyppi ja jos joku tuntee mut, tai jo, jos joku saa kuvan, että tällainen mä oon, niin se ehkä tykkää musta myös. Niin tavallaan, että mä en voi hypätä siihen niinku steppiin, joka on täällä, sillä että mä nyt tosi avoimesti kerron itsestäni ennen kuin mä niinku ensin tunnen itteni ja sitten mä niinku tykkään itsestäni tai on ylpeä silleen, että no tällainen mä oon ja tässä on näin mun kaikki puolet. Ja sitten mä voin niinku olla silleen, että ota tai jätä. Ja... Nimenomaan, koska jos et ole yhteydessä ittees, et niin. sä tule löytää sitä sieltä treffeiltäkään. Niin. Ei se yhteys suhun niin. siihen niin. toiseen ihmisen silleen niin. ilmaannu, niin. ellei ole sit jotain sellaista niinku... Niin. Puhtaasti se seksuaalista vetovoimaa, niin. mikä on se, ihan sekin, sekin mahdollista. Ja siis jäpä te niin te tunteet ku... prinsiple kolme. No. Kohtaa itsesi, jotta voit kohdata muut paremmin. Se on vielä pitää tuota tätä loppuun, mutta joku, joku tämmöinen ajatus siinä on. No, mutta eikö toi, mut mä mä aika, aika ytimes. Eikö se ole niin, aika ytimessä? Niin. Mm. On. Tämä on samalla nyt myyntipuhe, sitten jäpäti tunteet yhteisölle. Jos niin onkin. uskot tähän prinsipleen, niin, niin. tuu meidän juttu. Ja conversation clubi Ja hinge. Tiedätkö mitä? Olisi siisti järkkää myös, äh, koska moni just puhuu siitä, että äpeis on pinnallista niin, niin slow dating. Niin. Tavallaan, että meillä olisi semmoinen tapahtuma, niin. mihin tulisi sit niin kuin jäbi jotka on kiinnostunut näistä meidän asioista, mistä niin. me puhutaan tai ihan mistä vaan ylipäätänsä. Ja sitten olisi niin kuin kaikki, kuka, kuka tahansa mm. sukupuolin katsomat, voisi tulla sinne ja sitten voitaisiin tehdä semmoinen tapahtuma, <laughs> esimerkiksi tämä jakso yhteydessä mm. ja vaikka kumppanina hinge. Niin. tähän sopisi täydellisesti meille, niin. koska me ollaan puhuttu, Ylistyspuheenvuoro. Se olisi, se olisi koska niin ne on hyvä. tehnyt se hyvin, mutta tuon voi tehdä myös niinku oikeassa elämässä. Ja mä oon niin. itse huomannut, jenkeissä alkaa olla semmoisia, että tavallaan tämä, mistä me ollaan puhuttu, mm. niin on laitettu date appia ja sinne mm. pitää hakea itse, että mm. sinne pääsee. Ja sitten kun sä pääset sinne, sä tiedät, että siellä on samanhenkisiä ihmisiä, niin. jotka ajattelee vähän just niin kuin osittain ainakin tällä tavalla. Ja niin. ja, ja, ja ja tota. Mm, Joo. Joo, siis tässä on niinku valmis konsepti, mut et, mitä joka aletaan tekemään tätä itse tai sitten. Niin, mutta et, et, mua kiinnostaa vielä, tai sille, että mitä niinku sä antaisit vinkkeiksi nyt sille jäbille, jotka kuuntelee tätä, tai niinku wow. ylipäätään, tai, tai, mitkä opit sä olet mukaan silleen, kun sä jatkat sun deittailua nyt, tai mitä ikinä sä Ää. teetkään? Niin. Paha, paha. hmm niin, siis ehkä mun pitää ottaa se pointti esiin, että nyt mä oon vaikka huomannut, että hinge myös niinku kuormittaa, deittailu kuormittaa. Sä varsinkin alussa innostut siitä tosi paljon, silleen, että vau, wow, että nyt täällä on tämä ihminen, kenen kanssa voi jutella ja vau, wow, nyt tuli joku tommonen like. Niin sit se on myös kuormittanut mua aika paljon, silleen, että iltaisin kun mulla olisi lepoaikaa ja sit mä oon silleen, että mä pääsen katsoa West Wingia, niin sit mm. mä oonkin silleen, että mä pääsen nopeasti tsekkaamaan ja sit mulla menee aika paljon aikaa siihen, kun mä innostun jotenkin. Jep. E Siihen kou – Siihen koukkuu vähän myös niin kuin tavallaan. – mä ottaisin sen opin, että, että tavallaan liikakin hyvä on pahasta, mm. Ö, ota lepoa, älä innostu liikaa, sillä vähän niin kuin säätele sitä, että kuinka paljon nyt hingettelet tai innostut tai deittailet. Mm. Se olisi mun isoin oppi jatkossa, Se, sitä mä haluaisin niin kuin parantaa ja mä oon vähän niin kuin tehnytkin sen päätöksen, että mä en niin kuin No siis alussa mä olin tosi silleen niin <laughs> lepsu silleen, että musta oli vaan kiva olla siellä. Wow, tämä ihminen tykkää musta. Ja wow, toi on tosi kiva näköinen ihminen. Ja silleen, että oli vaan niin innostavaa silleen, että niin enemmän ihmisiä ja keille jutella. Mutta sitten siitä on tullut ehkä silleen niin maks. Ja sitten kun on niin tavannut tosi kivoja ihmisiä, joissa ajattelee sille, no voi hyvinkin olla potentiaalia vaikka mihin. Niin sitten ei ollut hirveästi tarvetta vaikka itse laittaa likeä, tai että jos on tullut jotain likeä, niin sit mä oon tosi nirso silleen, että no, et jos joku ei vaikka laita mitään tekstiä, ei muuten vaikuta jotenkin yhtään oman tyyliseltä, niin. Mm. sit mä en ehkä anna mahista, tai silleen, että pitää mm. vähän just säädellä sitä, että se ole liian kuormittavaa. Annat sä mahiksi miehelle tai muulle sukupuolelle kuin naisille? Öö, en. Et? En. Miksi? Öö, se oli vain fiilis, mikä heräsi. Mul, siis mulla oli ihan alussa. Öö, Mut sitten mä olin silleen, no ei, tämä ei nyt jotenkin niinku tunnu omalta jutulta. Hmm. Mm, et, siis mä veikkaan, että se saattaa niinku mun kohdalla deittailun osalta olla niin. Ehkä pitää, pitää vielä jossain vaiheessa kokeilla uusiksi selvitellä. Ö, mut siis jotenkin musta tuntuu, että just se lähestyminen, mikä itellä on ollut, niin se on ollut niinku ominaista mulle. Ö, ja mä haluan jatkaa sitä sillä tapaa, että musta tuntuu, että mä en oo mennyt kauhean metsään, mut kyllä musta tuntuu, että se ei olisi niin kauhean monelle muullekaan jäpälle tai sukupuolen katsomatta ihmiselle niin huono lähestyminen sille, että niin kauan kun on avoin ja oma itsensä ja tietää itsensä ja voi olla sille, niin ylpeä ja tykätä siitä ja sitten kommunikoida sitä, niin sitten just tavallaan sun juokse, luokse gravitoituu semmoisia ihmisiä, sä gravitoidut semmoisten ihmisten puoleen, joihin se niin vetoo. Ja sitten, mm. että niin kauan kun sä oot silleen niin avoin ja rehellinen ja välität silleen muista ihmisistä ja oot empaattinen, niin ei musta tunnu, että sä voit mennä kauhean niin kuin metsään. Hmm. Hyvin sanottu. Hmm. Niin mä jotenkin näin itsekin. Miten, haluatko vielä kertoa sun unelmatreffit? Mitkä on sun unelmatreffit? Koska tämän jälkeen sulla tulee deitti ihan tosi paljon, niin kuin ihan ilman mitään sovelluksiakin. Niin kerro nyt, kerro, nyt, joitakin. nyt manifestoit unelmatreffit. Eihän sitä tiedä edes, että onko mä deittimarkkinoilla enää silloin, mutta eikö se tule ulos? Nyt, no. Tai ehkä mä oon wow. deittailuun ja mä oon eräkoitu. Wow, millä itsevarmuus? Mm. Huomaatteko te itsevarmuus? Niin, tai erakoituneisuus. Öö. E et sä... Siis... E niin. multa on kysytty tota... Ja Niinku vaikka ensitreffit on musta silleen kiva, että ne on to tosi silleen niin kuin basic. Mm. Että musta on vaan niinku tärkeintä, että pääsee jotenkin juttelemaan ihmiselle. Mm. Niin sit silleen, että mennään johonkin, jos voi istua silleen mielellään vierekkäin. Mä huomannan, että se on jotenkin musta vähän outoa istua niin kuin tosi silleen vastakkain. Siitä tulee sellainen olo, että mä jossain työhaastattelussa. <coughs> tai sit vaikka niinku kävely, mm. että tää sun shoulder to shoulder juttu. Niin mä huomannut, että se toimii. Niin. Ja musta se on niinku, onks mitään silleen jotenkin matalakynnyksisempää, helposti lähestyttävämpää kuin se, että lähdetään vaan niinku kävelee ja juttelee. Mm. Mut sit tavallaan kun mennään pidemmälle, niin sit tavallaan siihen mulla olisi niinku eri vastaus. Sit mulla se liittyisi siihen, että sit mä haluaisin, just tavallaan se pointti, mitä mä puhuin teille tänään, että mä niinku tykkäisin siitä, että joku myös silleen niinku, niinku huolehtisi musta tai näkisi vaivaa tavallaan niinku mun eteen. Mm. Ja sit tavallaan siinä mulla niinku vetoisi eniten se, että joku ihminen vähän niin kuin laittaisi itteensä likoon tai vaikka tekisi sellaisia asioita, jotka ei ole hänelle ominaisia sen takia, että se tietää, että ne on mulle tärkeitä. Että ei, siellä, ei niin pelkästään se, että tehdään jotain, mikä on musta kivaa, vaan että se vähän niin näet, että mm. toinen ihminen niin panostaa ja tekee asioita mm. niin mun eteen. Mikä olisi semmoinen asia? Nyt mä annan liikaa, nyt, nyt jengi pääsee liikaa. Ää, jep. Liian Pitää helpolla. Tota, niin. Mm. Saa ehdottaa hengessä. <laughs> mm. Joo. Ja nice. sä mahdollisesti et ehkä myöskään ole deittimarkkinoilla, kun se tulee ulos, tai kuka tietää. Niin, no. Never say ever, never. Niin, no en mä tiedä siis. Niinku, niinku, no ehkä yksi juttu, mitä, mitä tästä tulee mukaan, on niinku, avoimuus. Että tavallaan mulle ei ole kiire jos mä kuuntelen itse, niin mä en voi tehdä väärin. Mä oon, Ei. avoimin mielin, mielin tapaan ihmisiä ja oon niin suhteiden suhteen myös aika avoimin mielin. Ja niin se, että se, että tavallaan tässä tuli tosi monessa kohtaa se pointti siitä, että kun ollaan avoimia, mm. niin se on niin voitto. Mm. Sitten niin joka tapauksessa, että se, että mä en tiedä, että, että missä muodossa, en, en, mä tiedä, mutta että, mä, oon digannut niin ihan sikana sellaisesta niin siis oikeasti kävelytreffeistä myös. Mm. Kävely on ihan tosi hyvä tapa tutustua. Mm. Yep. Kiin, kiinnostavissa paikoissa jutella kiinnostavista mm. Jutuissa, siinä sä, niin ku, löydät sen jutun. Ja sit, silkä ei väliä, että tavallaan mä oon huomannut, että tosi monet kokee paineet siitä, että no, et mi, mihin me mennään ja mitä me tehdään. Mm. Niin silloin on niin väliä, nee, että et se puhut. ottaa myös painet pois, että et tavallaan et se on simppeliä, koska sitten mihin mä oon törmännyt jäbien deittailussa on se, että et no mitä jos mulle ei olekaan enää niin kuin mitään sanottavaa tai niin kuin mm. jotenkin tulee semmoinen, että mä en pystykään antaa itsestäni parhaat puolia nee. tai jotenkin niin kuin ole edukseni siinä, niin nee. sit se ei tavallaan haittaa, koska sitten voi olla, se on tosi normaalia, että tulee mm. semmoinen, että sä siihen toiseen ihmiseen, että voi tulla nee. semmoinen hiljainen hetki nee. ja siis jotenkin sallii senkin. Niin, jep. Et, et, se ei tarvii. Mutta jos, jos joku haluaa viedä, niin sille mä tykkään taiteesta. <laughs> mä tykkään taiteesta ja kulttuurista tosi paljon. Joo. Että tota, ja, kyllä mä tykkään ruuaskin. Mutta sekin on myös semmonen, että ei ekoiltreffeil tarvii viedä mihinkään. Niin yksi mun frendi vei ekoiltreffeil johonkin viiden tähden ravintolaan, niin siis silleen come on. <laughs> et, et, se voi toimia jollekin. Joo. Mut et mä en oo siinä. Niin mm. välttämättä siinä tiimissä. Ainakaan vielä. Mm. Mut toisaalta onko sillä väliä, jos tutustuu ihmiseen, mm. ihmiseen niin, että, niin että missä se on tai mikä se konteksti on. Mm. Mut semmoinen aika rento tutustuminen voi olla aika, aika, silleen kiva. Siis mulla tuli tosta mieleen, että mua ei saisi ikinä vie semmoiseen paikkaan, jossa on jotenkin tosi sotkusta syö, <laughs> vaikka mm. ensitreffit olisi silleen, että syö wingsia tai pastaa, niin mm. ei pastaa. mun huonoja puolia on se, että mä oon niin sotkunen syöjä mulla on silleen, niin huonot etikettitaidot. Mm. mä en halua olla siinä tilanteessa, että mä jotenkin Joo. olen epävarma siitä, että mä tässä sotken tai mä en osaa käyttää tätä, mitä pastaa syöä. No, kuka helvetti menee Wingselle, ekoille treffeille, kerro mulle. <laughs> ja toinen Jos menee Tampereelle. No, jos menee Tampereelle, niin sitten voidaan mennä, siis itse asiassa, jos joku veisi mut Tampereelle treffeille pispalaan, niin lähtisin saman tien, laittakaa viesti. Mutta tota, siis Shushille en, en, suosittele, tai sille just tollaiseen, tai niinku, kyllä Shushille itse asiassa, mutta niinku, saan kiinni siitä, että sä et niinku tai takot tai joku burrito sille naamalla. Mutta öö, mulla on vielä myös vähentynyt tosi paljon tommonen, että mä en tiedä, mi, mitä se on, mutta mä en mistä, mistä puhut. Niin mutta ehkä se on... Onko se silleen, että sä oot niinku mukavuusalueella tavallaan, mm. niinku, että kun sä et ole mukavuusalueella, niin sä haet elementtejä, mitkä on niin. mukavia. Niin, että tavallaan, että kun se on kuitenkin haastava tilanne ja silleen, mm. että sä oot vähän sille epämukavuusalueella. Onko se haastava alueella. tilanne? Pitääkö, pitääkö, toisen ihmisen tutustumisen olla haastava tilanne? No. Tai onko se vaan, onko se niinku semmos... No ei se mulle O, mutta silti siinä on sille vähän niin kuin ekstra jännitettä, niin sitten sä haluat ottaa sitä jännitettä pois semmoista vähän niin kuin turhista asioista, että mun mm. ei tarvi miettiä sitä niin Winkselle itteni sotkemista, vaan sitten se voi olla vaan niin kuin että mä käyn mm. käveleen, ja sitten, siinä ei voi tavallaan, siitä ei tule niitä niin kuin jännitettä epävarmuustekijöitä. Mm. Jep. Miten, miten me klausettaisiin tämä jakso? Onko jotain, ei, mitä musta me se ei ole tuntuu, Me nyt puhuttu ihan kivasti tässä. Niin jollainkin. Tekisi mieli ei. puhua vielä lisää, mutta... Tekisikö? Joo. Mä alkaa jotenkin ehkä väsyttää. Okei. Okay. No lähdetään menee. <tuh> Oletko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit sanoa? Viimeisiä Ää... terveisiä. Nyt sä saat puhua yleisölle. Nyt mä sallin sen. Mm. Rakkaat ystävät, <tuh> rakkaat kuulijat, katsojat, muistakaa tilata kanava. Se auttaa meitä tosi paljon. Spotifyssa menkää klikkaa sitä tähteä tai sitä suosittelua viisi tähteä. Meille kiitos, se on oikeastaan aika tärkeää. Uh, kommentoikaa, osallistukaa ja käykää dateilla sille, jos olette sinkkuja tai muuten, niin semmoisessa tilanteessa avoimesti keskustellaan, kohdataan mm. itseämme ja muita. Se on elämää ja sitä kohti pitää mennä. Rakkaus on ihanaa ja se on pohja yhteydelle. Ja liittykää yhteisöön, telegrameihin, jäpät Järkätä jossain vaiheessa deittailu Conversation Club. Ja Hinge, ottakaa yhteyttä. Tai ehkä me otetaan Hinge yhteyttä. Ehdottomasti. Hinge designed to be deleted. Hmm. <laughs> Sitä kohti. Kiitos. Kiitos. Tämä oli huikeet jälleen kerran. Kiitos. Kiitos.